Moikka! Tervetuloa Naturiumin ensimmäiselle videolle. Mä oon täällä luonnonsuojelualueella Luumäellä, lähellä Huopaisen virtaa. Se on Ylä- ja Alakivijärven välissä kulkeva semmonen virta. Ja tällä luonnonsuojelualueella on kaatunut tosi paljon puita viime aikoina. Johtuen siitä, että kirjanpainajatuhoista ja sitten, mistä se sitten johtuu? Ilmastonmuutoksesta. Ne saa tehtyä enemmän näitä sukupolvia Suomessakin nykyään ja sitten tällaista metsätalouden monokulttuurista. Täällä on siis pelkkää kuusikkoa ollut joka puolella. Mutta ei se mitään, kohtaan paljon lahopuita ja täällä on ennenkin ollut paljon tikkoja ja kaikkia lintuja. Kohta niitä on vielä enemmän. No niin, pyörä kaatu. Ei haittaa. Vähän säikähti, että mikä metso sieltä tulee kuvaa. No ei ollut ikävä kyllä metsä. Joo, siis tää video ei kerro nyt niinku kirjanpainajista eikä ilmastonmuutoksesta eikä sen sellaisista, mutta sanoin tuossa, että tervetuloa Naturiumin ensimmäiselle videolle. Mun nimi on siis Kati Kiehinen ja Naturium on semmonen juttu, joka ei ole vielä missään muualla kuin mun ja muutaman muun innostuneen mielissä ja sydämissä. Ja on tosi paljon näitä ystäviä tällä hetkellä. Ja Naturium siis tarkoittaa sellaista yhteisöä, toivon mukaan lähitulevaisuudessa esimerkiksi yhdistystä, jonka tehtävänä on tuoda esiin, kehittää, innovoida, jakaa kaikkea sellaista tietoa ja konkreettisia toimenpiteitä, jossa tuodaan luontoa takaisin elpymisuralle. Se kuulostaa niin kuin tosi valtavalta ja isolta hankkeelta ja sitä se parhaimmillaan sitten ehkä onkin, mutta meidän ajatus on siinä, että jokaisella ihmisellä on mahdollisuus tehdä sitä ihan arjessa ja jokapäiväisessä elämässä. Ja niitä asioita me halutaan tuoda esiin ja jakaa. Ja mun itse asiassa piti alkaa tekemään näitä videoita vasta joskus sitten kun se Naturium-yhdistys on perustettu. Mutta mä en malttanut enää odottaa, koska mä olin tuossa jokunen viikko sitten Australiassa ja tässä konferenssissa ja sitten pääsin yhden paikallisen heimon vieraaksikin siellä alkuperäiskansojen edustajien vieraaksi. Ja siellä mä ymmärsin sellaisen asian, että meillä ihan jokaisella on varmasti kaikenlaisia tarinoita ja kokemuksia siitä, että miten ensinnäkin luontoyhteyttä voi vahvistaa, miten se luontoyhteys näkyy. Ja mä saan työssäni onneksi, palkkatyössäni, kehittää luontolähtöisiä hyvinvointipalveluja yhdessä eteläsavolaisten yrittäjien kanssa. Sen lisäksi mä sitten yritän itsekin pienimuotoisesti ja sitten mä teen väitöskirjaa siitä teemasta. Eli että miten se parhaimmillaan, no okei, se teema nyt ei ole ihan tätä siinä väikkärissä, mutta se filosofia siinä on se, että kun ihmisellä ja muulla luonnolla on vahvempi yhteys, niin se väistämättä edistää sekä meidän että sen ympäristön terveyttä ja hyvinvointia. Tämä on niin kuin se missio. Ja myös tämän videosarjan, tämän Naturium-videosarjan ja Naturiumin. Ja sen takia niitä tarinoita on tärkeää jakaa, koska me ollaan semmoisessa ajassa, että jopa siellä alkuperäiskansojen keskuudessa Australiassa, jossa heimot on ollut kymmeniä tuhansia vuosia yhteydessä maan kanssa, jokien kanssa, vesien kanssa, niin sielläkin seuraavat sukupolvet alkaa vieraantua siitä.
ei ole enää kiinnostusta tai mahdollisuuksia edes elää todeksi sitä tarinaa ja sitä, miten sen luonnon kanssa on aina eletty ja oltu. Niin näitä on tärkeä jakaa. Ja tää eka video on siinä mielessä nyt ainutlaatuinen, että onneksi, että tää on eka video, jossa mä puhun yksin. Jatkossa en puhu. Vaikka mulla on viime vuosina aika moni sanonut, että mun pitäisi puhua näistä asioista ja kertoa jutuista, mitä mä tiedän, niin en mä koe, että mulla yksin ihmisenä voisi olla niinku sitä viisautta tai ymmärrystä tai kokemusta tai näkemystä näistä asioista. Että mä tiedän niin paljon muita ihmisiä, joilla sitä on. Ja mun tavoitteena tässä videosarjassa on se, että mä haastattelen aina jotain ihmistä, joka haluaa kertoa sen, että millä tavoin hänellä siinä arjessa ja elämässä luontoyhteyden vahvistaminen näkyy. Ja mielellään vielä niin siellä paikallisesti, siellä missä se ihminen elää ja tekee sitä omaa arkeensa. Ja se voi olla missä tahansa, se on Suomessa, missä tahansa maailmalla. Ja mä ajattelin, että mulla on toki niin kuin muutamia nimiä, joita mä haluaisin ehdottomasti päästä haastattelemaan. Mutta sitten mä ajattelin, että tämä menee ei ihan ketjuviestinä, vaan semmoisena verkostona, että aina se, ketä mä haastattelen, niin se saa vinkata mulle sitten sen seuraavan tai seuraavia. Ja tää sitten elää semmosena pikkuhiljaa laajenevana verkostona itse asiassa. Ei niinkään ketjuna, vaan verkostona, koska verkosto on se, miten me saadaan yhdessä näitä asioita edistettyä. Ja siinäpä se oikeastaan tärkeimmät jutut oli. No miksi mä sitten teen tätä siis? Mä teen tätä nyt ihan omana itsenäni sen takia, koska tää liittyy siihen, minkä mä koen oman elämäni tehtäväksi. Mä koen, että mun osaamisella tai verkostoilla tai tekemisillä, millä tahansa, mä pystyn omalta osaltani edistämään sitä ihmisen ja muun luonnon välistä yhteyttä. Ja palauttaa sitä luontoa elpymisuralle sitä kautta. Kun me ymmärretään, että meidän terveys on ihan niin kuin todella sidoksissa siihen ympäristön terveyteen. Tällä hetkellä vielä Naturiumilla ei ole mitään nettisivuja. Sitä yhdistystä ei vielä ole olemassa, toivottavasti pian on. Ei ole mitään sometilejä vielä. Niin toistaiseksi mennään tällä. Mä jotenkin, jos mä osaan, niin mä linkkaan tänne jonnekin mun instatilit, jotka on siis Karhunmorsian ja Kiehinen. Ja Fasesta löytyy Kiehinen. Ja sitten on tietysti tää YouTube-kanava. Kiehinen Kati. Ja sitten nettisivut www.kiehinen.fi. Niin täältä sitten pikkuhiljaa. Ja sitten jos sulla on semmonen fiilis, että sä tiedät johon kun tulee mieleen, että ehdottomasti tota pitää haastatella, että nyt ota siihen yhteyttä, niin laita mulle viestiä. Jossain näistä kanavista se varmaan onnistuu. Tai jos haluat itse kertoa omia kokemuksia ja tapoja, niin ota yhteyttä. Eikä sitä tarvi ujostella tai arastella. En mä aio niin kuin aloittaa sitä videoa silleen, että tämä ja tämä nyt halusi tulla haastateltavaksi. Toki mä sen sanon, jos sä haluat. Niin. Mutta ei tehdä tästä nyt liian vaikeaa. Tärkeää on, että me jaetaan meidän kokemuksia, näkemyksiä, ajatuksia, vinkkejä toisin sanoen tälle toivon mukaan globaalille verkostolle, joka tekee maailmasta paremman ja terveemmän ja sitä kautta myös meistä. Kiitos. Ollaan kuulolla.